Terveiset sovittelusta. Valtakunnan sovittelijan luona oltiin tänään taas kello 13 lähtien ja 16:30 saakka. Aika raskasta tuommoinen istuminen on, kun koneen ääressä etänä pakertaa. Ja niitä samoja asioita käytiin läpi, mitä aikaisemmillakin kerroilla. Ja seuraava tapaaminen meillä on sitten ensi viikon tiistaina 14. päivä kello 14. Kotitehtäviä saatiin pääsiäisen ajalle työstettäväksi. Ja siksi, kun pääsiäinen tässä nyt lähestyy, niin toivotankin kaikille oikein hyvää pääsiäistä. Pääsiäismunia mulla ei ole täällä, mutta oikein herkullisia brunbärin suukkoja näiden myötä, iloisia aikoja.